Ei vastaa nyt perkele, kun mä soittelen täällä. No se on Stenu tässä, kuule morjens. Joo, kato, mä oon täällä rundilla tällä hetkellä Pirkanmaan perukoilla ja täällä Hämeen synkässä ytimessä. Joo, kato, kävin justiin heittämässä tossa täyden lastin pintakarheita sellusoosia tonne Tukoksen kundeille Ruutanan sellille. Saavat taas laittaa asiakkaitten pöntöt ja printerit oikein kunnolla juntturaan. Riittää, kato, pietiä sielläkin päin, joo. Ei, kato, mä oon nyt tässä jo painamassa taas kyljet kiiltävänä tonne kohti Kärkölän kumulusta. Niin siellä on ihan semmoset kevyt karnevaalit vaan, joo, kato, Tossu Jaska ja myyntijohtaja Haapaniemi, eli suuri intiaanipäällikkö Hapanliemi on siellä kuule varannut meille kabinetin, vissyä vaan pari koria tai jotain sellaista, niin mä oon tässä kuule sukeltamassa sinne, mut mä heilähin soittelee sellaista hommaa, että mikä perkelettä oikein vaivaa. Täällä on kuule Kaaran komentosillalla soinut surroundina jo ainakin 2 tunnin ajan yksi ja sama pastoroitu pilsneripunkki. Niin mä rupesin kuule tos funtsailemaan, että onkohan tää se meidän ATK-fakirin Markon tekosia. Se lainas näitä mun vankkureita tos vähän aikaa sit. Se on kuule täällä ohjelmoinut ja systemoinut nää mun hienofiritteiset stereojärjestelmät niinku haalaamaan tuolta kyliltä kaiken maailman sääliohjelmat pelkästään tänne. Niin ei kuule tällaiset itkuvirret sovi tällaiseen isänmaan noutereessa kiitävää kapitalismin satelliittiin. Joo, aha, CD vai? No onks täällä joku perkeleen pakko toista päällä kolmi? Aha, no niin, tämähän selvis. Täällä on kuule täyslätty jotain sosialistisambaa. Mikä helvetin kelluva lahna!